Hei! Minä olen Foktori ja tänään pelataan Lukaru HD. Tämä peli on siis Overgrowth Alphan edellinen osa. Okei, taistelevat turrit, mennään. Kautta Furfageen, tää on aika... monen mylly käynnissä. Backflips, motherfucker! Noni! Väiski vemmelsäri, pari vittu mun elämästä. Kuka saa puukottaa, sinäkö? Ai saatana, se ootte mun puukko! Pukko heitto! Ei! Give me your knife! Woo! I got your knife! Motherfucker! Analyseksi on paras seksi. Sahara pupu. Commence. Stealth mission. Run like the motherfucking body that you are! Eikö tää susi? Pukkonen. Ui, puukkohukkonen otti sekin. Ai! Pyöritään pakoon. Mä kuolin ja mulla on puukko kyljessä. Fuck yeah! Minun puukko. Ai! Minun puukko! Mä heitän sen. Ai! Minun puukko! I'm a motherfucking whirlwind! Kiai! Kung fu pupu! Can you handle the awesomeness of my pupu? Ahaa, kato. Oi. Wow, kato. Oho! Mitä on tämä Matrix? Ai saatana. Se tulee tänne. Hyvää iltaa! Oh, kato. Oi. Are you wanna die? Oletko, haluatko kuolla? Nyt. Slice. Slash. Ei. Tässä mä tuun. What's out, bro? You clever devil. Pois. Apua. Apua. Raiskaus. Kuole. Mitä vittu? Yllätys ninja puu. Pupujen elikä. Ai. Mitä tapahtuu? Lyö. I am defeated. Sudet tulee. Stealthi. Pystikö sä pelissä olla sitten? Mitä? Ai. Naamaan. Ei, nyt sudella on keppi. Nyt hanee vähän äkkiä. Vittu mä oon päisää. Susihasta vittu. Kato. Yes! Kick punch is all in the mind. Pupu juoksua! Pupu tulee! Pupu! Krikin kajaa! Pöhee! Nyt! Vasta palloa! Oi! Mä voin voittaa mun pupu! Sepe pupu Jussi! We are gonna fight to the last man! Yeah! Sano viimeisessä sanasi senkin! Oi! Eeppinen taktinen. Otti mun miekaa kusipää. Pupu yökkäis! Taktinen. Voi vitulla päähän. Let me do the... kato. Miksi mä palaan? Mitä Jeesusta? Kaikki muukin palaa. Mitä vittua täällä tässä mä tuun? Ei. Minä olin Foktor. Tämä oli ensimmäinen osa. Erittäin sekavasta. Mikä tää pelin nimi ees on? Sitten meni retkeilykeuhkis. Fuck! Prä! Mennäänpä saa... Voi herra jumala Gertrude! Enkö minä opettanut sille mitään? Voi perkele Gertrude! Pystykö mä sammuttaa tämän renkaan? Ai voi pyhä perkele Gertrude!